No niin, morjesta taas kaikille ja tervetuloa uuden kuplavideon pariin. Me ollaan saatu hommat edistymään aika kivasti tossa. Saatiin kaikki jarrut tehtyä, on toimintakunnossa, käsijarrua myöten, kaikki toimii. Sinne on alustaan viimeiset nivelet ja raidetangot laitettu paikalleen. Sitten kallistuksen vakaaja eteen paikallaan ja alusta on niinku pyörillään nyt. Ja sinne on pistetty kotelosuoja kautta alustamassa seos sinne pohjaan 50-50 seoksella yhden kaverin vinkin perusteella. Mukava rasvainen pinta tuli sinne eikä varmasti pääse korroosio sieltä enää uudestaan iskemään. Ja heti näin alkuun pitää sanoa, että siellä on valitettavasti muutamassa videoklipissä melkoista perunalaatua. Mä en tiedä mitä mä olin onnistunut sohlaamaan ton kameran kanssa, jotakin asetuksia siellä on ollut perseellä. Mutta enpä mä nyt ruvennut niitä purkamaan sen takia enää uudestaan, että amatööri on ollut kameran varressa. Asiasisältö pysyy ihan samana, oli se laatu minkälaista sitten tahansa. Siitä näkee mitä on tehty, millä lailla on tehty ja miksi on tehty, mitä on tehty, mutta pidemmittä lätinä, että mennään katsomaan, että mitä sitä on saatu tehtyä. Viihtykää! Tää kallistuksen vakaaja olisi sitten tossa vielä laittamatta. Tää mahtaa ollakin vähintäänkin mielenkiintoinen. No ikipäivänä laittanut tällaista, mutta kokeillaan, laitetaan se nyt tosta nippareilla ensin roikkumaan tuohon. Jos nyt jotenkin sen saa tästä. Tää on vähän tällainen yksistään hasardi-homma. Saadaan se siihen hollilleen nyt ensin. Katkaisupiirit voisi olla tässäkin kohdassa kova juttu. Ei jaksa hakia. Täällä joutui nyt jonkun verran työstämään ja vääntämään, että sai tämä aika jäykkää jarruputkea, mutta se alkaa nyt aika lailla olla muodossansa tämä pitkä putki, mikä nyt kaikkein haasteellisin on. Elikkä se menee tuolta. Siellä on kiinnikkeet. Ja sieltä
läpivienti ja sitten tänne. Siellä on nyt takaputket vedetty kaikki suurin piirtein niin kuin ne alun perin jo uudet letkut ja uusilla kiinnikkeillä. Ja sinne sylinterin päähän ja tuolta kiinnikkeen kautta toiselle puolelle. Ja taas vastaavasti sylinterille. Sitten etuputket vielä. Vittu saatana! Perkele! Mikä ei oo niin paskaa kuin nää saatanan jouset vitun jarruissa.
No niin, siinähän oli taas sitten vähän jotakin. Eli tosiaan alusta on pyörillään tällä hetkellä ja tänään olisi vähän tarkoitus tosta puristuspaineita mitata sun muuta tässä illan mittaan, mitä nyt kerkiää. Mun täytyy nyt ensimmäisenä ottaa tosta Mersu sisälle ja tehdä pienet öljynvaihto ja suorati huollot sinne, mutta katsotaan, jos saatais taas kuvattua sitten kuplastakin jotain, mutta ollaan taas pikkusen lähempänä sitä, että saatais tuotua kori tänne omaan talliin, tai no oikeastaan se pitäisi nyt tuoda, kun vaan kerkiäis. Se on siellä isän luona katoksessa vielä säilössä, mutta eiköhän se nyt tässä saada pari viikon sisään sieltä kiikutettua, kun muilta kiireiltä kerkiää. Mutta nyt tässä vaiheessa pitää heti heittää erityiskiitokset Juholle, joka on tehnyt näihin mun kaikkiin videoihin tekstitykset. Hieno juttu, koska mä en ite mä en osaa ja mua ei oikeastaan hirveästi kiinnosta, mutta se varmasti tekee ihan hyvää sillä lailla, että jos on sitä semmoista lontoonkielistä porukkaa, joka seurailee ja kattelee, kun selkeästi niitäkin on, niin on se varmaan mukavampi katsoa, kun jotakin saa niin kuin näistä puheistakin selvää. Mutta tosiaan Juholle kiitokset siitä, ja mä lähden tästä huoltamaan Mersua, ja palataan seuraavan videon parissa sitten, ja muista, jos et ole tilannut kanavaa, niin tilaa se nyt. Saadaan niitä tilaajiakin kerättyä sinne sitten taas lisää. Morjens!